Moro taas. Porsasta linjoille käydään läpi vähän tarkemmin tätä pari vuoden takasta ostosta ja mitä mä oon tästä tykännyt. Minkälainen tää on autona ja paljon mä oon ajanut tätä ja vähän kulupuoltakin. Ei niin tarkkaa, mutta sen verran, että saatte käsityksen siitä, että vaikka näitä käytettynä saa suht edullisesti, niin ihan viimeisiä rahoja ei kannata laittaa siihen. Lyhyt katsaus siihen, mitä Porsche edustaa. Porsche edustaa urheilullisuutta, tyyliä ja laatua. Ja sen takia täyssähköinen on ollut haastava Porschelle ihan imakon vuoksi. Uusilla autovalmistajilla, Teslalla ja kumppaneilla on helpompi lähestyä tämmöistä muutosta, siirtyä täyssähköisyyteen, koska niiden asiakaskunta ei odota sieltä automerkiltä mitään. Se mitä se tekee, ne hyväksyy sen tai on hyväksymättä. Mutta kun on kyseessä vanha automerkki, joita on muitakin esimerkiksi saksalaisista, BMW, Mersu, Volkswagen, tietenkin italialaisista löytyy hyvin paljon urheiluautovalmistajia ja sitten löytyy muun muassa Alfa Romeo, niin niille on paljon haastavampaa lähteä tekemään jotain niin, että niiden asiakkaat hyväksyy sen asian. Porschelle tämä on, kuten myös ihan täysille urheiluautovalmistajille, tämä on niin kuin kaikkein haasteellisin paikka. Koska siellä on odotettu aina semmoista tiettyä fiilistä ja äänimaailmaa siihen ajamiseen. Että se ei ole vaan pelkästään, että siirrytään paikasta A paikkaan B. Porschellakin on malleja, esimerkiksi toi Cayenne, joka on heille ollut helppo lähestyä niin kuin sähköisellä voimalinjalla, koska niiden ostajakunta ei niinkään ole arvostanut sitä urheilullisuutta. En sano, että Cayenne olisi mitenkään möhkö, mutta sanon kuitenkin. Se on möhkö. Toisena tulee sitten tämä Panamera, joka on myös möhkö, mutta tavallaan se menee tähän välimaastoon, että niiden käyttäjäkunta kuitenkin arvostaa myös sitä urheilullista ajoa, fiilistä ja kaikkea sen tyyppistä. Sen luksuksen lisäksi. Sitten uusimpana tulokkaana on tämä Macani. Se on ollut todella helppo Porschelle ja sen takia se olikin seuraava malli, minkä ne sähköisti. Sitten tulee ne haasteellisemmat mallit, eli sieltä on taas 781, joka on entinen Keimani. Siellä on Porsche Boxster, eli tämä avoauto. Ja sitten on viimeisenä kirsikakakun päällä 911. Mutta Porsche varmasti pyrkii nämä päästötavoitteet täyttämään. Tietenkin tällä uudella mallilla, eli Taycanilla, joka lähti tavallaan puhtaalta pöydältä täysin sähköisenä. Ja jos ne saa tavallaan tämän suurimman ostajakunnan sähköistettyä, eli sieltä Cayenne, ehkä myös Panamera jossain kohti, Macani, niin siinä vaiheessa niiden sähköisten autojen myynti on jo niin suuri, että sitten mietitään, että onko se 911 sit niin marginaalimerkki, että onko sillä oikeastaan mitään merkitystä, vaikka sitä ei muuttaisi täysin sähköiseksi. Nythän esimerkiksi 911 on astuttu jo pikkasen sinne sähköisen puolelle, eli siellähän on tullut se GTS, joka on niin sanottu hybridi. Siinä on jonkunnäköinen avustava sähkömoottori myöskin tuolla voimalinjan välissä, mutta pääsääntöisesti sen tehtävä on pyörittää sähköisesti turbolle niin kuin pienillä kierroksilla ilmaa. Ja se ei päästöihin oikeastaan kauheasti vaikuta, vaan sen idea on ollut tuottaa lisää voimaa siihen koneeseen ja välitöntä voimaa. Ja tavallaan myöskin se on ihan tämmöinen pieni kokeilu siihen, että miten tuommoisen 911 sähköistämiseen suhtaudutaan asiakaskunnassa. Koska se on se suurin haaste.
Tämä auto on tämä on myyty alun perin Saksaan. Ja mä kerron tuossa tarkemmin, että miksi se on oikeastaan aika itsestään selvää, miksi näin. Tämä on tuotu, olikohan nyt 20 vai 21, niin tämä on tuotu Suomeen ja silloin siinä oli U2 30 000 mittarissa. Ja mä ostin tän sitten 23 aika alkupuolella. Ja en nyt ole vähän aikaa luopumassa siitä. Eli näitä joutuu aika kauan hakemaan, vaikka niitä on jonkun verran myynnissä. Vaihtoehdot oli oikeastaan 4 e-hybridi tai turbo e-hybridi, mutta turbojen e-hybridien hinnat oli aika korkeat siinä kohtaa. On edelleenkin, mutta ne on tullut alaspäin. Eli mä halusin hybridin. Sitten toinen oli, että mulla oli aika kovat vaatimukset niistä varusteista ja se oikeastaan ohjasi aika pitkälle sen, että se on todennäköisesti Saksan tuontiauto. Saksassa nuo varusteet ei ole maksanut niin paljon kuin mitä ne on maksanut Suomessa. Ja käydään noita varusteita tuossa läpi, niin me puhutaan kuitenkin yli 50 000 euron varusteista. Pelkästään varusteista. Ja Suomessa uutena myydyt, ne on todella heikoilla varusteilla verrattuna Saksassa myytyihin ja käytetyn ostajalla on onneksi aina mahdollisuus valita siinä mielessä edullisesti myös varusteet mukaan. Tämä on Agate Grey väriltään, semmoinen metallihohto, harmaa, hieno väri mun mielestä. Ja tämä on siinä mielessä silleen aika helppokäyttöinen väri verrattuna mustaan, että tässä ei ne naurmat näy ihan niin selkeästi. Se, mikä tässä nyt ihan ensimmäisenä Saksan tuonnissa oli, mikä Suomessa monesti puuttuu, niin tässä on alun perin PPF:llä koko keula ihan täysin vedetty, jonka helpottaa sen puhtaana pitoa, plus tässähän ei näy kiveniskut eikä mitkään naarmut sitten oikeastaan yhtään. Se kalvo käytännössä vähän hoitaa itseänsä ja se on kyllä todella hyvä. Ainoa sääli, mitä se omistaja ei ole tehnyt, on se, että olisi vetänyt myöskin nämä ovet ja mielellään vaikka ton takaosan niin kalvolla. Eli tuohon loppuu kalvo. Siinä ei kauheasti huomaa sävyeroa kalvotettuun versus ei kalvotettuun, mutta se olisi suojannut tässä kivet lyö aika paljon tänne alalaitaan, niin se olisi tehnyt siitä huomattavasti kestävämmän. No, se saattaa olla, että mä vedän tuohon kalvot vielä tuohon vähintään tonne alaosaan. Mitä muuta? Ovien sulkemisavustin, eli niin sanotut imut-omet, naks, löytyy. Ei tarvitse paiskoa ovia, se vetää ne sisään. Yksi hieno ominaisuus myöskin näissä ovissa on ylipäänsä se, että nämä jää niin kuin mihin asentoon vaan, ei se ole pykäliä. Lasikatto, ja tämä lasikatto on vielä aukeava. Luukku aukeaa näin, tai luukku aukeaa liukuu kokonaan tonne taakse, jolloin siitä tulee ihan avoin. Se on kesällä ihan kiva, sieltä löytyy suojaverhot tietenkin, että saa auringon häikäisyn estettyä. Spoileri on kaikissa näissä adaptiivinen. Siitä mulla on kokonaan oma sessio tästä surullisen kuuluisesta spoilerista. Mutta se joka tapauksessa, jos on adaptiivinen, se nousee nopeuden mukaan. Pystyy myös manuaalisesti ohjaamaan, mutta muuten se siellä 90 hujakoilla kilometriä tunnissa, niin se lähtee nousee. Tummennetut ikkunat ja privacy-glassit, eli ne on äänieristetyt lasit vielä. Se tekee tästä autosta itse asiassa todella hiljaisen tonne sisällä, että vaikka toi putkikin pitäisi aika kovaa ääntä, niin ei se niin paljon tonne sisälle kuulu. Mutta vähän avaa kattoluukkuun, niin sitten pääsee nauttimaan soundimaailmasta oikein kunnolla. Ilma-alusta löytyy. Siinä on aletuksena 3 korkeutta.
vakiokorkeus, yksi alempi korkeus ja sitten löytyy sellainen niin sanottu offroad korkeus vielä, jolloin toi nousee, en tiedä monta senttiä, mutta monta senttiä. Ja sitä pystyy käyttämään ainoastaan 30 kilometrin tunnissa asti, sitten sen jälkeen se laskee sen takaisin. Iskuvaimenteet on myös säätyvät ja niitä pystyy myös säätämään erikseen tuosta niinku korkeudesta niiden jäykkyyttä. Ja sitten nuo ajotiloihin on sidottu niinku vakioina tiettyjä asetuksia, eli kun sä laitat, jos et saa manuaalisesti pakottanut sitä johonkin tilaa sekä korkeuden että jäykkyyden suhteen, niin tuo ajomoodi määrää tavallaan sen, että Sport Plusalla se on kovimmalla ja matalimmalla ja Sportilla se on normaali korkeudessa ja keskikova iskunvaimennus ja offroadissa taitaa nyt olla pehmeimmillään. Mutta sellaisia. Katsotaan sitten vielä, otetaan toi kamera käteen ja katsotaan muita yksityiskohtia siinä. Porscheltahan löytyy aina isot vanteet. Tässä autossa oli 2 kertaa 21-tuumaiset vanteet ja nämä on niin sanottu turbomalli. Eli niissä on kokoa, nämä on jopa talvirenkaat vielä, mutta näissäkin on kokoa ihan semmoiset miehekkäät, oliko 325. Varmaan näkyy tuosta videolta paremmin, edessä 285. Se tekee tietenkin talvirenkaiden valinnan aika vaikeaksi, sen takia näissäkin käytetään monesti näitä niin sanottuja saksakitkoja, eli Keski-Euroopan kitkoja. Eli nämä on Pirellin Sotto Zero 3. Nämä on talvirenkaat. Kesärenkaina käytetään lähestulkoon aina Michelinin Pilot Sport 4S, niin kuin tässäkin, ja niitä Porsche-merkittyjä versioita. Ja jarrut Porsche-tyyliin on erittäin isot. Valoina tässä on PDLS plussat, eli ne top of the line valot. Ne tunnistaa niistä normaalivaloista sillä, että nämä on muodoltaan tällaiset kaarevat. Et silloin jos sulla on ne perusvalot, niin siinä on vain semmoista 4 semmoista niinku lediä niin kuin näin, eli se ei kaareudu tonne. Siitä tunnistaa ehkä helpoiten ulkonäöllisesti nämä niin sanotut PDLS plussat ja ne perusvalot. No, toi hiilikuitu, se on omistajan itsensä laittama. Ja sama juttu, täällä on kans hiilikuitua väännetty tänne alaosaan. Sitten sisältä. Penkkeinä tässä on nämä parhaat penkit, eli nämä on ne 18 asentoiset. Sen tunnistaa nappuloiden määrästä. Näitä on ollut 8 asentoisia, jossa oli ihan tyyliin pari nappulaa. Sitten oli 14 asentoinen, jossa on ehkä puolet tästä, ja sitten on tämä 18 asentoinen, jossa on säädöt kaikille. Ainoa haittapuoli on se, että näihin 18 asentoisiin ei saa hierontaa. Jos sä haluat hieronnan, silloin sun täytyy ottaa ne 14 asentoiset. Ilmastoinnin näihin saa, ja tähän on se hommattukin. Ja tossa on nimenomaan toi penkin jäähdytys. Sen saa useampaan asentoon, sama kuin lämmityksen ja näin. Ja sitten mikä tärkeä, mikä monista autoista puuttuu, luistonesto pois. Jos sitä painaa nopeasti, ei tapahdu mitään. Jos sitä painaa vähän aikaa, päästää, niin tulee PSM Sportti. Ja jos sä valitset sen vielä niin, että sä pidät sitä pohjassa pitkään, näin, ja sitten tulee PSM kytketty kokonaan pois päältä. No, lähemmänäytöstä löytyy asetuksia myöskin erittäin paljon, ja sitten löytyy nämä perus mediafonit, navigoinnit. Ja sitten jos ostaa lisävarusteena, mikä mullakin oli vuoden verran, mutta se ostetaan aina vuodeksi kerrallaan, niin jos ottaa sen map updatein tai karttapalvelun, millä nimellä se nyt olikaan, niin sä saat päivitettyä nuo kartat, ja sen takia mä se oikeastaan otin vuodeksi, mutta sen lisäksi sä saat sit muun muassa satelliittikartat, jotka on todella netin näköiset. Mutta siitä nyt yksistään ei viitti maksaa sitä 130 vuosi.
Mä otan sen sitten taas, kun mä tarvin päivittää navigaattori uudestaan. No sit löytyy Chronopackage. Se tuo muun muassa tonne ton kellon. Sen lisäksi täältä löytyy muun muassa nämä kierrosnopeusasetukset, että sä pystyt käynnistämään noita kierroksia niin päin pois. Sitten niitä varusteita muuten, niin tässä on tosiaan pakattu käytännössä kaikki vaihtoehdot. Sen yleensä näkee tästä varustelistasta, että mulla ei nyt ole päällä toi kaista pitoavustin, koska on talvi. Se toimii talvella, se vetelee vähän omiansa, niin se on melkein parempi olla pois päältä talvella. Ja se tiputtaa automaattisesti surround assistinkin pois päältä silloin. Mutta kesällä mä pidän niitä päällä. Ja noi muut ihan jepa, että. Mutta tuolla näkyy tosiaan ne yleensä ainakin osa niistä varusteista. Tosiaan mainitsin tuosta hybridikäytölle. Täällä on sinänsä ihan hyviä vaihtoehtoja vielä silloin, kun sä ajat tuolla hybridimodessa ja se vähän valitaan tuosta ratin vempulasta. Niin siellä pystyy valitsemaan muun muassa ton e-holdin, joka on ihan näppärä, jos haluat pitää sen tietyn akun varaustilan koko ajan. Esimerkiksi jos ajat pitkää matkaa, niin sä voit halua pitää sen 5 kilsaa siellä koko ajan, jotta sitten kun sä pysähdyt, niin siellä on sitten kaikille pysähdyksille niin riittävästi sitä sähköä esimerkiksi sille pysäköinti-ilmastoinnille. Sitten asetuksia löytyy tosiaan, ei me niitä katsota, ne ei ole oleellisia tässä kohtaa. No ilmastoinnille kaikille löytyy. Tässähän on aina tämä paljon kommentoitu ilmastointiräppänä, jota sä et pysty säätämään manuaalisesti. Ainoa millä sä pystyt säätämään manuaalisesti on toi keskimmäinen tuuletussuutin. Ja sen suunnan sä sit voit valita täältä tälleen sinne tänne tonne. Jossain Teslassa on ihan samalla, nämä on ihan perkeleen ärsyttäviä ja aivan turhia ominaisuuksia, mutta se on asetettu nyt, että se avain muistaa sen mun asetuksen, se pysyy siinä aina, ei mun tarvitse sitä räveltää. Kukaan haluaa ilmansuuttimia väännellä joka suuntaan silloin, kun auto osaa pitää hyvin sen asetetun lämpötilan itsenäisesti. Mitäs muuta vielä jotain oleellista tästä? No tuolla car-puolella tosiaan täällä pystyy säätämään nuo korkeudet. Korkeudet on sporttiputkiston auki tai kiinni. Spoilerin ylös alas. Noi samat ajotilat, mitkä löytyy tuolta. Kontrollista sä voit valita tämän valaistuksen, eli tässähän on myöskin tämä valaistuspaketti. Näitä valoja on paljon muuallakin. Näkyyköhän itse asiassa tässä nyt yhtään? No, tämä ei ole käynnissä nyt olla, mutta tuossa on esimerkiksi LED-nauhaa ja sitä on itse asiassa vähän siellä sun täällä takana myöskin. Niin sä pystyt niiden sävyn valitsemaan ihan vapaasti. Eli värisävy ja sitten kaikkien kirkkaana, no tossa ne nyt näkeekin, että keskikonsolin tuolla välissä on, tuolla ovissa on, jalkatilassa on, kaiuttin ritilöissä on, katossa on. Niitä on ympäriinsä. Niin jokaisen tavallaan kirkkauden sä pystyt asettaa erikseen, niin saat kaiken häiköstä. Esimerkiksi tuolla katto on asetettu 50% ainoastaan, niin se ei häiji tuossa katossa. Sitten yksi merkittävä varuste. Ja se löytyy tosta. Ja se antaa muun muassa taajuuskorjaimen tänne, joka löytyy tuolta Sound-asetuksesta. Ja tuolta löytyy sitten näitä. Niin tää on kyllä ehkä paras ever tehty audiojärjestelmä. Suurin osa Suomessa myydyissä on perus, niissä on Bose. Mä en tiedä oliko Bosen alla vielä joku muukin, mutta Bosella ne kaikki Suomi-autot käytännössä on. Näitä ei löyty näitä purmeistereitä
kovinkaan monesta Suomi-autosta. Joistain turboista ehkä löytyy, koska sen hinta oli äärimmäisen kova, mutta kyllä se tarjoaa kyllä todella mahtavan äänen. Tulevaisuuden korjauksia. Mä kiillotin tän kannen sillä seurauksella, että mä rikoin sen. Se aukeaa kyllä, mutta se rämähtää tuolla viisiin. Tän pitäisi mennä niin, ja tää menikin alussa niin, kun tästä painaa näks. Tää nousee sillä hiljaa tähän ylös. Mutta mä joudun ton kannen laittamaan takaisin. Tässä on siis päälilevy vaan, missä on toi musta. Sen killotuksen jälkeen sen takas. Mä saatoin painaa liian voimakkaasti sitä. Ja kuulu cranks ja kling kuulu ja sieltä tippui siitä mekanismista. Niin nyt tää on joku jousi, niin tää on nyt tämmönen manuaali avattava. Kuulostaa helpolta työltä. Mulla on itse asiassa tähän olemassa jo, tilasin uuden koko luukun. Kuulostaa helpolta työltä, mutta tämä koko keskikonsoli haptisine lasipaneeleineen sekä myös tämä koko takaosa pitää poistaa. Tossa on kiinnike, tossa on kiinnike, tossa on kiinnike, tossa on kiinnike. Että sitä ei ole tehty järin helpoksi purettavaksi. Mutta se on edessä. Ja se tulee myös videolle. Sitten semmosia ihan yksityiskohtia, mitä moni ei edes tuu ajatelleeksi. Täällähän on aika moni asia, niin on itse asiassa valmistettu yllättävän niin kuin hienosti. Täällä on esimerkiksi hiilikuituinen jarrupolji. Tästä videosta tulikin aika pitkä. Pidempi kuin mä kuvittelin. Nyt varusteita on sen verran tässä, että niiden läpikäynti vie aikaa. Ja käydään ensi videolla, katsotaan tää loppuun ja käydään vähän ajelulla. Ja kertokaa tuossa kommenteissa, että mitä te haluaisitte kuulla tästä lisää tai nähdä tästä lisää, niin voidaan ottaa vielä seuraavaa videoa. Kiitos tästä. Moro! Tässä keskikonsolissa on vielä yksi lokero. Tänne mahtuu vaikka P-kieri, jolla voi mitata suorituskykyä. Hyvä laite.